ymmärtää, millä me saadaan nuo muut kiinni. Mitkä odotukset sitten tolta paikalta kisan suhteen? No, jos sais paikan piettyä, niin se olisi hyvä ja jos sitä jollakin tulee jotain ongelmia eestä, niin sitten tietenkin voi mennä paremminkin, mutta ei me niillä ajamalla pärjätä. Et totta kai yritetään, ei vielä luovuteta missään nimessä, mutta kyllä niinku, jos realistisia ollaan, niin ei se McLarenit ja Ferrarit ja Bemari, niin ei se vauhti riitä. Sitten ollaan siinä niinku ykkösdivisiona kärkiporukoissa, että koitetaan ottaa se ykkössivarin mestaruus tänä vuonna sitten. Hyvä, kiitos Heikki. No sitä ei tarvitse kääntää, se oli hyvin selkeästi selitetty, näin se tilanne on. Ja totta kai se on vaikeaa, kun tietää, että siellä on 6 kaveria, joilla ei ehdi vaikka mitä tekisi. Yllättävää oli se, että Heikin ja Fisikellan välinen ero oli noin 80. Ja viittaakohan se polttoaineen määrää. Mä melkein veikkaisin sen takia, että Fisikella oli 10. jo alussa ja ilmeisesti päätti, että hän ei sieltä parempaa kuin 10 saa. Ja silloin kannattaa ottaa polttoainetta ja yrittää sillä tavalla parantaa sijoitusta. Näin vähän itsekin tuossa äsken ajattelin, että se ero on niin iso, että selittyy kyllä varmasti ainakin osittain polttoainemäärällä. Ja äsken tuon luvun tuossa jo sanoin, mutta sanotaan vielä kerran, että 10 kiloa polttoainetta on noin 40. Ja siinä oli tosiaan aika iso ero. 80 tuossa. Tuskin nyt sentään 20 kiloa enemmän polttoainetta Fisikellalla on kuin Heikillä, mutta voisi ainakin ajatella, että ehkä kymmenkunta kiloa kuitenkin, eli sellainen